Tänään me ennakoimme ensi maanantain Venäjän voitonpäivän paraatia, jota olet varmasti seurannut työsi puolesta jo muutaman kerran aiemminkin. Miksi se on niin suuri juhla Venäjälle ja presidentti Putinille? No sehän on tosiaan, kun Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen vappua ei enää juhlitettu samalla tavalla työläisten juhlana kuin aikaisemmin ja piti pistää niin kuin painoarvoa enemmän sitten johonkin, joka sopii paremmin niin kuin Venäjän federaation ja Putinin tarinaan. Ja kun Putinilla ei tosiaan ollut tarjota kansalaisille juurikaan tulevaisuutta, niin silloin katsotaan sitten sen taustapeiliin ja menneisyyteen ja haetaan voimaa sieltä menneisyyden suurista teoista, mikä sen suurempi kuin Stalinin suuri voitto Saksasta 9.5. Toki tässä on niin pitkä juhlaputki, että he alkaa kuitenkin vappuna, aloitetaan juhliminen ja se koko viikko on enemmän tai vähemmän juhlatapahtumia, jotka sitten huipentuu tähän voitonpäivän paraatiin, missä sitten tietenkin osoitetaan asevoimien suuruutta ja kansan yhtenäisyyttä ja tosiaan haetaan voimaa sieltä menneisyydestä. Kyllä mahtipontinen sotilasparaati vahvistaa käsitystä, että Venäjä on itsevaltiaan johtama sotilasdiktatuuri tällä hetkellä. Miksi tätä totuutta ei edes yritetä peitellä, vaan sitä niin kuin alleviivataan? No kyllähän se 20 vuotta pyörittänyt maata itsevaltiana, niin ei siinä ole enää tarve kauheasti peitellä sitä tosiasiaa, että vaalit on automaatio, niille ei ole mitään merkitystä. Kyllä Venäjän kansalaiset itsekin sen ymmärtää ja hyväksyy, että tämä nyt on sellainen naurettava muodollisuus, että muutaman vuoden välein käydään jossain vaaleissa pyörähtämässä. Ja nythän lainsäädännöllä on taattu se, että Putin voi käytännössä kuolemansa asti olla tässä itsevaltiana. Mikä käsitys sinulla on? Kuinka tärkeä asia tämä päivä on tavalliselle venäläiselle? No se varmaan vähän vaihtelee, että joillekin se on vain, että hienoa, että on vapaa päivä eikä tarvitse mennä töihin. Varmasti on paljon semmoisia, jotka juuri näkee, että tämä on, kyllähän nyt niin kuin suurvallan, jopa rappeutuvan suurvallan kansalaiset niin kokee turvallisuutta ja saa sitä voimaa, että ollaan niin kuin osa jotain suurempaa, niin kyllä siinä varmasti moni saa sitten niin kuin hyviä viboja itselleen, että näyttää hienolta ja ollaan vahvoja. Kyllä me seurataan tätä sotilasparaatia sitten sinun kanssasi tässä ensi maanantaina tai heti sen jälkeen tullaan kommentoimaan ja katsomaan, mitä nähtiin ja kuultiin. Tänään ja sotilasasiantuntijat seuraavat varmasti siinä paraatissa sitten maanantaina silmäkovana kalustoa. Mutta onko fokus tällä kertaa tiukasti Venäjän johtohenkilöiden päivän kunnossa? Maa on kriisissä, johtajien pitäisi näyttää hyvältä. Joo, kyllä. Venäjä yleensä etukäteen julkaisee tänä päivänä, että mitä siinä kalustoa ja missä järjestyksessä kalusto sinne marssiin tulee. Siellä ei ole niin kuin mitään merkittävää uutta nähtävissä. Niin kuin yleensä, jos joku uusi kalusto on tulossa käyttöön, niin se aina esitellään tällä paraatin yhteydessä. Ja nyt niin kuin sanoit, niin kiinnostaa tosiaan on ollut paljon huhuja ja puheita ja on analysoitu videoista Putinin terveydentilaa. Niin totta kai tässähän on esillä monen tunnin ajan suorassa lähetyksessä, niin se on hyvä tilaisuus taas arvioida, että missä kunnossa se terveydellisesti on. Puhumattakaan sitten tosiaan näistä sotilasjohdosta, että rupeako sodan rasistukset näkymään siellä. Kyllä. Presidentti ja Putin Ukrainan sodan käynnistäjä on syöpähuhujen kohteena. Puolustusministeri Sergei Šoigulla on ollut sydänhuolia tässä aikaisemmin ja asevoimien komentaja Valeri Gerasimov on ehkä haavoittunut oudolla rintamakomennuksellaan. Puhutaan siitä vähän enemmän. Mutta tämän paraatin alussa, tai siis sen alkupuolella, puolustusministeri Sergei Šoigu ajelee avoautolla ja siinä Punaisella torilla ja tarkastelee joukkoja siinä. Onko mitään epäilyä siitä, että Šoigu ei tänä vuonna olisikaan tuossa tehtävässä? Yhdessä vaiheessa hänen niin sanotusti palli horjui. No kyllä mä uskon, että hän siellä on paikan päällä, koska se, että hän, varsinkin jos sitä ei vielä millään tavalla ilmoitettu etukäteen, että hän ei olisi paikalla, niin kyllähän se olisi selkeä merkki, että nyt asiat ei ole kunnossa, että hän on joko terveydellisesti niin huonossa kunnossa, että ei pysty tulemaan tai että on syrjäytetty tehtävistä ja se olisi kyllä melkoinen isku, että kyllä vaikka vähän huonommassakin hapesta, niin kyllä hänet varmasti paikalle tuodaan. Kyllä hän seisoo tuossa avoautossa ja on käsi lipassa useiden minuuttien ajan. Se on aika fyysinen suoritus pysyä siinä pystyssä. Hänellä on tuossa vasen käsi on jossain tangossa kiinni, siitä hän pitää tukea. Oikea käsi on lipassa, että saa nähdä miten Šoigun ryhti kestää. Eiköhän se sen verran sentään kestää. Kyllä, mutta
Sitten Šoigu ilmoittaa nämä paraatijoukot presidentti Putinille ja Putinin koronapelkoista ja muuttunutta olemusta on seurattu uutisvideolta pitkin kevättä. Ja nämä syöpähuhut, syöpäepäilyt on luettu useista vahvistamattomista lähteistä. Kuinka tärkeää Putinille on nyt, kysyn uudestaan, näyttää vahvalta johtajalta? Koko kansa katsoo häntä nyt tänään ja aivan varmasti siellä on nämä huut jollain lailla kuultu. Kyllä se ehdottomasti, että kansakunta käy niin kuin erikoisoperaatiota ja tietyt huut sanoo, että ehkä hän julistaisi jopa sodan. Saa nähdä, mutta ollaan niin kuin kriittisessä vaiheessa kansakunnan kannalta ja tämä on kuitenkin hänen varmaan tärkein vuosittainen julkinen esiintyminen niin kuin kansanjoukkojen edessä. Niin kyllä silloin on syytä näyttää hyvältä ja jos ei mitään muuten, niin varmaan vaikka lääkityksellä pidetään huoli, että hän jaksaa sen vetää läpi. Mutta onko Putin tällaisten näytösten mestari, vaikka hän olisikin vähän huonossa hapessa, niin pystyykö hän se niin kuin vanhalla kokemuksella ja tietää, miten hän täytyy tehdä? No niin kuin sanot, hän on nyt yli 20 vuoden kokemus tästä julkisesta esiintymisestä ja hän on ollut niissä taitava ja ne on aika usein rakennettu tarkoituksella näyttämään niin kuin hänen mahtiaan, että kun hän tulee Kremlissä kokouksia, siellä on paratippuiset sotilaat avaamassa varmaan 5 metriä korkeat ovet, niin ne sotilaat on valittu niin, että ne on lyhyitä kavereita, vaikka ne normaalisti kaardin sotilaat vähän pidempiä, että Putin näyttäisi isommalta suhteessa. Että kyllä nämä kaikki asiat on mietitty tarkkaan siellä. Kyllä, ehkä tärkein ohjelmanumero koko tänä päivänä on sitten Putinin puhe, joka on käynyt vuosi vuodelta tulikiven katkuisemmaksi siellä punaisella torilla. Lännen ja Naton uhkailua. Pekka Toveri, mitä sieltä tällä kertaa on tulossa nimenomaan Ukrainaan ja Ukrainan sotaan liittyen? No, kyllä mä luulisin, että painopiste on nimenomaan sodassa ja varmasti yritetään valaa uskoa kansakuntaan siitä, että asiat etenee, jos se nyt ihan suunnitelmallisesti, niin kuitenkin positiiviseen suuntaan. Mutta varmasti syytetään länttä siitä, että sota jatkuu ja aiheutetaan turhaa kärsimystä kun mahdollistetaan Ukrainan kamppailun jatkuminen. Siinä on tosiaan ollut paljon spekulaatiota siitä, että josko hän julistaisi sodan Ukrainalle, vaikea sanoa. Se on toisaalta se olisi melkoinen tosiasioiden myöntäminen, että erikoisoperaatio ei mennytkään suunnitellulla tavalla, mutta toisaalta sitä voidaan sitten perustella just sillä, että tässä ei enää käydä sotaa Ukrainaa vastaan, vaan tässä käydään sotaa länttä vastaan, niin kuin Venäjän televisiossa nämä kommentaattorit ovat useita viikkoja puhunut, että tämä on niin kuin Venäjän kohtalon kamppailu länttä vastaan, jolloin voitaisiin perustella, että nyt ei enää erikoisoperaatio riitä, kun meitä vastassa on koko läntinen maailma, jolloin sitten pitää mobilisoida enemmän voimaa. Kyllä. Mitä roolia Mariupol näyttelee voitonpäivän koreografiassa? Saako Putin sen Mariupolin tuhoamisen näyttämään voitolta? No, tässähän on selkeästi tehty tiettyjä varautumisia, että toista viikkoa sitten hän julkaistiin tämä video, missä hän puhuu puolustusministerin kanssa ja käskee puolustusministeriä, että sinne Azovstalin linnoittautuneita ukrainalaisia, että ei niitäkään tarvitse tuhota, että vaan saartaa ja pitää niin tiukassa saatorenkaassa, että sieltä ei pääse rottakaan pois. Samaan aikaan he on kuitenkin jatkanut maaoperaatioita. Eli selkeästi toivotaan, että jos me nyt kuitenkin ehdittäisiin lyödä ne pois ja valata koko, niin sitten voitaisiin julistaa se. Mutta jos se ei onnistu, niin sitten tässä vaan noudatetaan Putinin käskyä, että ei uhrata enää venäläistä verta, vaan annetaan niiden pikkuhiljaa nääntyä sinne kellareihinsa. Mitä muuta voittoa Putin voisi edes esitellä tämän sodan tuloksena, tämän operaation tuloksena? Joo, yksi mahdollisuus on tämä Donbass, että heillä kuitenkin nyt valtaosa Luhanskin ja Donetskin oblasteista on hallussa. Niin voi olla, että hän julistaa, ehkä ne yhdistetään ja julistaa, että nyt tämä Donbassi liitetään Venäjään. Tavoitteet on saavutettu siinä, että nyt Donbassissa olevat venäläiset on suojattu ja Ukrainan asevoimat on lyöty niin, että ne eivät enää pysty uhkaamaan venäläisiä siellä. Jos Putin julistaisi sodan, tarkoittaisiko se mielestäsi myös liikekannallepanoa? No kyllä se tietenkin, jos sä julistat sodan, niin kyllä se yleensä niin kansakunnan voimavarat sitten pannaan liikekannalle, että se sota voidaan voittaa. Ja tämähän se sodan julistaminen on helppo asia, se on helppo perustella just sillä, että länttä vastaan. Mutta se liikekannallepano on paljon isompi riski, koska niin kuin sanottu, kun heillä ei ole oikein kunnon liikekannallepanojärjestelmää. Ja tähän asti on rekrytoitu niitä
etupäässä vähemmistökansalaisuuksia Etelä-Venäjältä ja sieltä idästä. Ja nyt jos liikekannallepano pannaan pystyyn ja ruvetaan tai yritetään värvätä tosiaan Moskovasta ja Pietarin seudulta venäläisiä, 30 reserviläisiä sinne riviin, niin heillä on perhe ja elämä, heillä ei ole taloudellista hyötyä tämmöisestä. He on käynyt varusmiespalveluksen tai ollut sopimussotilaana, he tietää, miten Venäjän armeijassa kohdellaan miehistöä. He tietää varmasti, jo viidakkorumpu on paukuttanut, että he tietää, että se nyt sota ei olekaan ihan ruusulla tanssimista, niin kyllä se niin motivaatio lähtee sotaan on varsin heikko, jolloin sitten perinteisen venäläisen tapaan siitä yritetään luistaa pois. Ja niin kuin varusmiespalveluksestakin, että ei tulla käskettyyn paikkaan tai sitten yritetään lahjoa kutsuntaviranomaisia tai lääkäriä antaa sellaiset paperit, että ei tarvitse lähteä. Tästä voi tulla niin kuin ruma näytelmä sitten, kun jos niitä reserviä ei tule riviin ja sitten niitä lähdetään metsästämään poliisin ja sotilaspoliisin kanssa, niin kyllä se näyttää vähän ololta. Ja kun tähän mennessä on jo useampia uutisia ollut ja useimmista lähteistä on sanottu, että jopa nämä sopimussotilaat rintamalla niin on käynyt upsereitaan vastaan ja yrittänyt vahingoittaa heitä ja onnistunutkin vahingoittaa. Niin mitä sitten, jos tosiaan tämmöinen 30 reserviläinen, joka käskettynä, pakotettuna sinne lähetetään ja tulee tappioita, niin en usko, että motivaatio on kauhean korkealla ja kyky ja tahto lähtee sitten vastustamaan, niin voi olla vähän isompi. Kyllä, kun Venäjän joukkojen moraali on tiedetty tässä vaiheessa jo huonoksi, ei ainakaan luulisi sitten parantavan sitä. Joo. Ja sitten kun ei vähän vaikea arvioida tässä vaiheessa, että jos tämmöinen liikekannallepano julistetaan ja kuinka laajasti, niin kyllähän se vaikuttaa myös maan talouteen. Talous on heikko jo nyt. Ja ne vähäiset teollisuuslaitokset, mitkä vielä toimii, jos he jos he menettää työvoimansa, niin ei se nyt tilannetta yhtään paranna. Tämähän ei kuitenkaan, jos tämä liikekannallepano julistetaan, sehän ei ole nopeata hommaa, että uusia miehiä tulee rintamalle. Se kestää viikkoja, jopa kuukausia, niinkö? Joo, kyllä, koska tätä reserviä, heillä on 2 miljoonan reserviä, semmoisia kavereita, jotka on palvellut varusmiehenä tai ollut sopimussotilaina, niin ei heitä ole johdonmukaisesti koulutettu ja sijoitettu sodanajan kokoonpanoihin. Ne pitää luoda ne kokoonpanot, sitten kouluttaa niitä joukkoja. Sä voit parissa kuukaudessa saada ehkä sieltä niin kuin täydennyksiä olemassa oleviin joukkoihin sinne rintamalla, jos haluat luoda kokonaan uusia joukkoja sieltä liikekannallepanon varastoista, missä heillä on niin kuin materiaalia ja se materiaali pitää kuitenkin kunnostaa. Siellä on selkeästi nähty, että heillä sen kaluston kunnossapito on ollut vähintäänkin kyseenalaista, eli se vaatii ehkä useamminkin kuukauden teollisen ponnistelun ennen kuin saadaan esimerkiksi prikaatin kalusto kasaan. Ja ei välttämättä kaikilta osin ne onnistu, koska heillä on enää länsimaisia komponentteja käytössään. 70% Venäjän teollisuudesta käyttää länsimaisia komponentteja tuotannossa ja aseteollisuudessa myös. Niin se kaluston kunnostaminen on iso juttu ja sitten tosiaan se joukon kouluttaminen, että sinne voidaan lähettää uusi yhtymä rintamalla, niin se on 3 kuukaudesta 6 kuukauteen vähintään. Mennään vielä siihen paraatiin. Kolmas aivan erityisen huomion kohteena oleva henkilö on asevoimien komentaja kenraali Valeri Gerasimov. On erityisen mielenkiintoista nähdä, pääseekö hän Punaiselle torille lainkaan. Ja jos pääsee, niin missä kunnossahan, koska valtavan suuret huhut kertovat, että hän olisi haavoittunut granaatti-iskussa Ukrainan rintamalla. Jos Gerasimov ei ole Punaisella torilla, niin sitä lähtee mahtava huumylly käyntiin, eikö niin? Kyllä joo. Siellähän on siis todella ristiriitaista tietoa ollut, että jotkut lähteet sanoo, että hän haavoittui jalkaan, toiset lähteet sanoo, että hän haavoittui päähän. Sitten toisaalta kolmat lähteet sanoo, että hän näytti nousevan lentokoneeseen ilman mitään ongelmia, kun poistui sieltä taistelualueelta. Mutta toki, jos hän ei ole paikalla, niin kyllähän se on viittaus siitä, että nyt joku ei ole kunnossa. Kyllä mutta jos jonkinlainen haavoittuminen pitää paikkansa, spekuloidaan vähän, edes pieni, niin onko se valtava nöyryytys Venäjällä? Kyllähän se aikamoinen nöyryytys on, että asevoimien komentaja, johtava kenraali, niin tuodaan ammattitaidottomasti niin lähelle etulinjaa, että hän joutuu hengenvaaraan ja jopa haavoittuu, niin ei sitä kauhean useasti tapahdu. Puhutaan kohta vähän lähemmin siitä iskusta, mutta olisiko hän tämmöisen haavoittumisen jälkeen, olisiko hän suuri Venäjän sankari vai jotain ihan muuta? Pantaisiko hänet viralta? No siis, jos hän nyt siellä on haavoittunut etulinjassa, niin tuskin se nyt on viraltapanon syy, että se viraltapanon syy on se, että operaatiot ei mene. Että hän on kuitenkin aika ikoninen hahmo asevoimissa ollut komentajana toistakymmentä vuotta pitkälti.
Mutta toki, jos on haavoittuminen tullut, niin kyllähän se Venäjällä aika usein nämä takaiskut yritetään kääntää voitoiksi. Todetaan, että meillä on rohkea kenraali, joka meni sinne etulinjaan kannustamaan joukkoja ja haavoittui siinä ohessa mitään muuta kuin uusmetalli rintaa ja kovaa ajoa. Kyllä, mutta tosiasia lienee kuitenkin se, että Gerasimov oli siellä rintamakomennuksella. Miksi ihmeessä hänet lähetettiin sinne? Siellä on kenraalien henki ollut aika löyhässä. Joo, kyllä, mutta kyllä tässä varmasti just se, että kun tämä vaihe nyt, kun se ensimmäinen operaatio epäonnistui, Ukraina ei pysty vallottamaan ja todettiin, että nyt tehdään tämä Donbassin valtaus ja julkisesti sanottiin, että nyt keskitytään tänne kaakkoiselle Ukrainalle ja aloitetaan suurhyökkäys. Niin kyllä se on niin kuin tärkeä operaatiovaihe. Ei heillä niin kuin voimaa ole nopeasti kauhean moneen yritykseen, että nyt pitäisi saada jotain ratkaisevaa aikaiseksi. Niin kyllähän varmaan sitten halutaan, että kommentava kenraali menee sinne katsomaan, että miten valmistelut menee, minkälaista suunnitelmaa on tehty ja tukee ja vähän niin kuin henkisestikin puskee niitä kommentavaa kenraalia ja kenraali Dvornikia, että nyt tämä asia pitää mennä viimeisen asti, kaikki keinot pitää käyttää, että tuloksia pitää tulla. Sillähän oli huhuja, että hän olisi mennyt johtamaan sinne operaatiota, mutta mä en siihen usko, että todella oli vähän niin kuin lännessä sanotaan fact-finding juttu, että missä kunnossa hommat on, miten suunnitelmat menee ja pitääkö jotain lisävoimaa saada ja kannustamaan tosiaan parempia suorituksia. Et näe kuitenkaan, että se olisi ollut jonkinlainen rangaistus? Ei, mä uskon. Siis kyllähän ihan normaalia on, että korkeat komentajat käy etulinjassa. Kyllähän meilläkin jatkosodan aikana Marski kävi useamman kerran etulinjassa, mutta vähän niin kuin taitavammin meillä ne hommat katsottiin ja länsimaissakin on katsottu, että ei niitä ylipäälliköitä tai asevoimien komentajia, niin niitä nyt viedä sellaiseen paikkaan, että niiltä hengenlähtö on lähellä kovin herkästi. Viimeinen kysymys vielä tästä voitonpäivästä. Erittäin ristiriitaisten tietojen mukaan paraatiin pakotettaisiin mukaan ukrainalaisia sotavankeja. Miten näin absurdeihin huhuihin pitäisi suhtautua? No, mikään ei ole mahdotonta Venäjällä. Että heillähän toisen maailmansodan lopussa niin heillä oli suuri paraati, missä muistaakseni 60 000 saksalaista sotavankia marssittiin Punaisen torin kautta osoituksena siitä, että miten mahtava Neuvostoliitto nyt on lyönyt Natsi-Saksan. No silloin he ei ollut vielä Geneven sopimuksessa mukana ja Geneven sopimushan kieltää tämmöisen sotavankien nöyryttävän kohtelun, mutta eihän Venäjä ole noudattanut mitään muutakaan sodan oikeussääntöjä tuossa sodassa, päinvastoin niitä johdonmukaisesti rikkonut, niin ei se sinällään ole mikään este ja ei se mahdotonta ole, mutta siinä on tietenkin, no länsi tietenkin tuomitsi sen täysin, mutta niin kuin venäläisiä ei kiinnosta, mitä länsi tässä ajattelee, mutta kyllä se nyt voi herättää niin kuin venäläisissäkin vähän kahdenlaista ajatusta, että osa varmaan katsoo, että hyvä, että noita natseja rangaistaan, mutta kyllä se siellä varmasti herättää niin kuin sääliä ja myötätuntoa ja kun on kuitenkin slaavilaisia, siellä on paljon, niin kuin, voi olla perheenjäseniä tai sukulaisiakin siellä joukossa, jotka haluaa vain oman maassa vapauden puolesta taistella, niin kyllä se voi olla niin kuin kaksijakoisia tunnelmia siinä yleisössäkin. Mutta sotarikoksen ja Geneven sopimuksen vastaista se olisi? Kyllä joo. Mä palaan näihin sotarikoksiin vielä. Sanoit, että aika johdonmukaisesti siellä on sotarikoksia tehty. Tässä studiossa aikaisemmin ennakoit jo, että Venäjän joukoilta tullaan näkemään raakuuksia myös siviiliväestöön, puhumattakaan sotavankeihin kohdistuvaa naisiin, lapsiin, vanhuksiin. Se oli melkoinen profetia. Silloin sen jälkeen kun sanoit, ennustit tätä, niin siinä meni viikkoja ennen kuin oli hyvin hiljaista. Sitten rupesi pikkuhiljaa paljastumaan, että sinä olit inhottavan oikeassa tässä asiassa. Mikä sun profetian taustalla oli? No siinä on se tosiasia, että miten venäläinen sotaväki nyt on perinteisesti toiminut ja ei pelkästään niin kuin 1700-luvulla isovihan aikana Suomessa, vaan ihan moderninakin aikoina. Kaikki tietää, minkälaisia rakuksia tehtiin Saksassa Saksan valtauksen yhteydessä toisessa maailmansodassa. Ja nyt kun katsoo molemmat Tšetšenian sodat, Georgian sodat, niin varsinkin Tšetšenian sodissa tehtiin vastaavanlaista toimintaa, tapahtui ryöstelyä, raiskauksia, sotarikoksia. Georgian sota niin lyhytaikainen, että siinä ei ehtinyt onneksi pahemmin tapahtua. Ja niin kuin selkeästi näkee, että siellä ei asevoimissa ei ylläpidetä kuria. Ja sitten kun tietää, että näille joukoille oli kuukausikaupalla syötetty propagandaa siitä, miten ukrainalaiset on natseja ja ne tappaa venäläisiä siviilejä ja naisia ja lapsia Donbassissa ja niin edespäin. Eli on epäinhimillistetty ne vastapuolen väestö, jolloin niitä raakuuksia on helpompi tehdä. Niin kaikki nämä panee yhteen, siihen lisää vielä sen valtiollisen terrorismin. Eli kun tiesi, että siellä oli tehty listoja
että kun mennään kaupunkiin, niin katsotaan missä on pormestari, missä on poliisipäällikkö, ketkä täällä on palvelu asevoimissa aikaisemmin. Nämä kaikki pidätetään, jos ne suostuu yhteistyöhön, niin niitä tapetaan, kidutetaan ja saatetaan ampua kadulle niin turvallisuusviraston FSB ja muiden Venäjän voimaministeriön joukkojen toimesta, niin kyllähän siinä sitten joku sopimussotilas katsoo, että jaha, täällä on ihan ok tappaa näitä eläimiä, ja sitten kun upseeri ei puutu millään tavalla, niin kyllä se on niin kuin ennustettavissa, että käsistähän tämä lähtee. Onko se jopa jonkinlainen kaava tai koodi tai sanotaan niin kuin lupa toimia? Jos esimiehet eivät puutu tähän, mutta onko esimieheltä tullut semmoinen hiljainen hyväksyntä? No se, jos sotilasorganisaatiossa esimies näkee, että joku tekee tämmöistä eikä se puutu siihen, niin sehän on sama asia kuin, että tehkää vaan. Että kyllähän se joukko on lähtenyt käsistä tai annettu lähteä käsistä, että tehkää vaan. Kyllähän länsi-armeijossa tähän, siis kyllähän on Irakin sodan aikana on tapahtunut tapauksia, että amerikkalaisen sotilaana on syyllistynyt sotarikoksiin ja siviiliväestöä kohtaan. Mutta ero on siinä, että heti kun on tullut julkisuuteen tai komentoketju on saanut sitä kiinni, niin kavrit on pidätetty, pantu oikeuteen ja niillä on annettu pitkät vankeustuomiot. Eli organisaatio totta kai puuttuu lännessä tämmöisiin asioihin ja sotaväki pitää kurissa niin, että lakeja ja määräyksiä noudatetaan, mutta kun Venäjällä ketään ei kiinnosta. Ja sitten jos jäädään kiinni, niin sitten väitetään, että nämä on ukrainalaisten omia tekoja tai disinformaatiota Ukrainan ja lännen taholta. Niin se on tavallaan aikamoinen viesti sinne, niin kuin sinne ihan miehistötasolle, että ylhäältä ihan Putinia myöten heti kiistetään. Tätä ei ole tapahtunut. Joo. Se on tavallaan sellainen merkki, että näitä ei tutkita, me jatketaan tätä. Joo, ja sitten tämä ryöstely, että se on niin kuin länsimaisessa armeijassa katsottaisiin jo se, että katsottaisiin pelkästään, että kyllä nämä maastokormat on tarkoitettu ampumatarvikkeiden ja polttoaineen kuljettamiseen, ei pesukoneiden roudaamiseen kotiin, että tällä niin taistelutehtävienkin pitää hoitaa ensimmäisenä, mutta siellä niin todetaan, että tämmöinen pieni varastelu ja ryöstely, niin se on ihan normihommaa. Onko se tavallaan, ymmärretäänkö, että se kuuluu sotilaan palkkaan tehdystä työstä, ryöstö, raiskaus, tappaminen? No ei sen pitäisi, mutta vähän siltä se vaikuttaa Venäjän armeijassa, niin kuin sanottu, kun se on niin johdonmukaista ja siihen ei ole puututtu. Ja täytyy edelleenkin muistuttaa, että pääosa niistä sotilaista tulee hyvin köyhistä oloista, tulee Venäjän köyhimmistä osista, jolloin se on niin kuin vähän järkyttävääkin, miten historia toistaa itseään, että kun neuvostojoukot aikana hyökkäsi Saksaan, olivat hämmästyneitä siitä, miten korkealaatuista ihmiset eli siellä, että miten rikkaita he olivat, miten hienot asunnot heillä oli, että minkä ihmeen takia ne hyökkäsi heidän kimppuunsa köyhään Neuvostoliittoon. Niin tässä on vähän sama, että kaveri tulee jostain Dagestanista ja ei ole juoksevaa vettä talossa ja muuta vastaavaa, katsoa, että nämä ukrainaisethan elää yltäkylläisyydessä ja sitten sitä tilastoa käytetään hyväksi. Se on sodan raakaa totuutta. Palataan vielä siihen Itä-Ukrainan Isiumiin tehtyyn tykistöiskuun, jonka kohteeksi joutui ehkä myös kenraali Gerasimov. Ja otetaan tähän tätä USA:n antamaa tiedusteluapua mukaan tähän keskusteluun. Ukrainalaistietojen mukaan tässä iskussa kuoli kuitenkin kenraali Andrei Simonov ja 20 muuta upseeria. Missä se muuten se Isinium on? Siellä se kartalla näkyy tuolla noin. Tuossa noin, no totta. Eli se on ihan tuolla Koillis-Ukrainassa taistelujen keskipisteessä, että sinne on tietysti ollut hyvä mennä Gerasimovinkin katsomaan, miten taistelut etenevät. Sä oot kommentoinut tätä aikaisemminkin, mutta sanos vielä, mikä epidemia niitä kenraaleja oikein tappaa? No niitä todennäköisesti tappaa tai johtamiskriisi. Että hyökkäykset ei etene, toimintaa ei ole mennyt suunnitelman mukaan ja sitten Venäjässä järjestelmässä niin oma-aloitteisuutta ei kauheasti niin kuin joukoissa välttämättä ole, kun sitä ei ole johdonmukaisesti kasvatettu sitä kulttuuria joukkoihin, että alimmalta tasolta asti on toimittaisi oma-aloitteisesti. Tai oma-aloitteisuus näyttää liittyen tosiaan tähän ryöstelyyn. Niin sitten pitää mennä kenraalin sinne paikalle puskemaan niitä eteenpäin ja komentamaan ja käskemään ja tarkistamaan niitä suunnitelmia ja koordinoimaan sitä joukkojen toimintaa. Ja tässä sitten, kun vielä tähän yhdistyy sitten viestivälineiden aika holtiton ja varmaton käyttö, että ukrainalaiset pystyy kuuntelemaan ja paikantamaan sitten tätä johtohenkilöstöä, kun ne tulee komentopaikoille, niin sitten käy huonosti. Yhdysvaltain armeijan korkealta johdon taholta on myönnetty New York Timesille, että he ovat antaneet Ukrainan armeijalle tärkeää sotilas- ja taistelukenttätietoa myös Venäjän kenraaleista ja niiden sijainnista.
Selittäisikö tämä osaltaan suurta kaatuneiden kenraalien evästin määrää? No kyllä varmaan osittain. Siellähän sanottiin toisessa haastattelussa, kiistettiin se, tai sanottiin, että amerikkalaiset tiedusteluviranomaiset ja lähteet, että tieto mitä annetaan, niin niille ei maalita yksittäisiä henkilöitä. Ei ole niin kuin sanottu, että Gerasimov menee tuossa, nyt on hyvä iskeä, vaan annetaan yleisempää tietoa, mutta kyllähän tietenkin, jos kerrotaan, että tuolla on komentopaikka, että ukrainalaiset voi suunnata sinne tiedustelua ja ehkä havaita, että nyt on muuten otollinen hetki, kun siellä näyttää olevan enemmän aktiviteettia ja joku korkea komentaja tullut paikalle ja nyt isketään siihen, niin kyllä se niin kuin edesauttaa sitä Ukrainan toimintaa. Voidaan suunnata sitä omaa tiedustelua ja maalit aikauttaa ne iskut sillä tavalla, että päästään sitten parempaan tulokseen. Kyllä tosiaan kansallisen turvallisuusneuvoston puhemies USA:n puolelta linjasi, että tämmöistä taistelukentän tietoa ei anneta kenraaleiden tappamiseen, mutta vaikka tämä olisinkin totta, niin uskooko Venäjä tätä? No ei välttämättä, ei. Ei Venäjä kauhean paljon lännen puheita usko, jos mekään ei uskota heidän puheitaan. Mutta kuinka suuri ongelma tämä oikeasti on Venäjälle? Kyllähän se sodankäynnissä niin se tilannekuva, kummalla on parempi tilannekuva siitä, että missä vihollisen joukot, missä omat joukot on, niin se antaa sulle aina merkittävän edun. Todella merkittävän edun taistelukentällä, jossa sitten tämän päälle vielä pystyt johtamaan niitä omia joukkoja, niin sä pienelläkin joukolla pystyt saamaan paljon aikaiseksi. Kyllä tässä kun katsoo sitä tiedustelukalustoa, mikä pyörii siinä Ukrainan ympäristössä, länsimainen tiedustelukalusto, niin kyllä länsimailla on varmaan aika hyvä tilannekuva siitä venäläisten toiminnasta ja siitä, missä taistelukentällä ne joukot pyörii, heidän komentorakenteistaan ja viestijärjestelmistään. Ja jos tätä tietoa antaa ukrainalaisille, niin kuin varmasti on annettu, niin se antaa heille kyllä etua merkittävästi, koska venäläisillä ei varmasti ole samaa yhtä tarkkaa tilannekuvaa siitä ukrainalaisten joukoista ja heidän toiminnastaan. Onko se ainutlaatuista, hyvin erikoista, että Yhdysvallat, Britannia antaa ei-NATO-maalle tällaista tietoa? No ei se nyt ainutlaatuista, että kyllähän Yhdysvallat on käynyt sotia aikaisemminkin ja erilaisia liittoumia, joissa on ollut paljon ei-NATO-maita Persianlahdella ja Irakin valtauksessa ja Afganistanissa, niin kyllä sitä tarpeen mukaan sitä tiedustelutietoa sitten annetaan. Että totta kai se vähän riippuu sitten kumppanista ja tilanteesta, että kuinka tarkkaa, annetaanko suoraan raakadataa vai annetaanko vähän seulottua tietoa ja muuta vastaavaa. Se vaihtelee, mutta ei se niin kuin ainutlaatuista ole. Silloin kun Venäjä aloitti muutama viikko sitten niin sanotun suurhyökkäyksen sieltä Itä-Ukrainasta, niin vaikuttaako siltä, että sinne niiden joukkueen siirtoon ja valmisteluun, että juuri silloin ukrainalaiset olivat saaneet tietoja venäläisten joukkojen siirtämisestä ja siitä on ollut suunnaton hyöty? No on ja ei, että kyllä he varmasti saivat tiedon ja sehän julkisuudessa länsimaiset tiedustelulähteet niin monen kertaan sanoo, että Venäjä on hyökkäämässä. Ja varmasti sitten tämmöisen yleisluonteisen Venäjän hyökkäämässä lisäksi niin Ukrainalle on annettu tarkkaa tietoa, taktisen tasankin tietoa siitä, että mitä siellä on tehty ja miltä tämä tilanne näyttää, mutta sitten Ukrainan presidentti päätti olla käyttämättä sitä tietoa täysin hyväkseen, koska niin liikekannallepano alkoi samana päivänä, kun Venäjä hyökkäsi. Eli Venäjä pystyi valtamaan suuria alueita, siviiliväestöä, jota ei ehditty evakuoida ja ei paljon heidän haltuunsa huonoin seurauksin, että jos olisi uskottu ja luotettu tähän lännen tietoon, niin olisi kyllä voitu tehdä vähän enemmänkin. Kyllä New York Timesin mukaan USA:n tiedustelutieto varoitti ja opasti Ukrainaa torjumaan heti silloin sodan ensimmäisenä päivänä maahanlaskujoukkojen hyökkäyksen sinne Hostomelin lentokentälle. Jos tämä apu pitää paikkansa, niin oliko se todella tärkeää ihan sen tietyn taistelun ja koko sodan kannalta? Joo, vaikea sanoa. Voisin hyvin kuvitella, että heillä on ainakin ollut ennakkotieto siitä niin kuin jälleen kerran, koska ne lännen tiedusteluelimet ja lentokoneet oli siellä koko ajan alueella. Heillä oli varmasti kuva siitä, että mitä venäläiset suunnittelee, niin jos sen tiedon perusteella venäläiset lyötiin sieltä Hostomelista, niin se on ollut erittäin merkittävä oppa. Kyllä uskon, että tämmöinen lentokenttä, että ei ukrainaistakaan ihan mitä noviseja on niin nähty, että kyllä he on ymmärtänyt, että tämmöinen lentokenttä on houkutteleva kohde ottaa se haltuun, koska on niin lähellä Kiovaa ja siitä pystyy nopeasti tunkeutumaan Kiovan keskustaan, että kyllähän heillä oli jo joukkoja siellä varmasti muutenkin.
Mutta totta kai tämä antaa vähän, jos saa ennakkovaroituksen, niin aina olet valmiimpi. Mutta joka tapauksessa oli erittäin merkittävä, koska Venäjä oli soluttanut erikoisjoukkoja sinne Kiovaan pyrkimyksenä tappaa Ukrainan presidenttiä ja tuhota hallinto, lamauttaa hallinto. Ja sen tukena piti tosiaan tuoda sitten enemmän joukkoa, maahanlaskua joukkoa, joilla oltaisiin se keskusta voinut ottaa haltuun. Ja se, että se joukko lyötiin pois lentokentältä ja maahanlaskua ja toista porrasta ei saatu alueelle, niin se oli niin kuin merkittävä tappio takaisin sen, että Kiovaa ei koskaan pystytty valtaamaan ja että hallintoa ei pystytty lyömään ja tuhoamaan niin, että Ukraina on ilman johtoa. Tämä Venäjähän syyttää Yhdysvaltoja ja koko länttä osallisuudesta sotaan ja panee sitten syyn omasta kyvyttömyydestä tietysti lännen piikkiin. Tämä tiedustelutieto, onko tämä niin kuin arkaluontoista ja voiko länsi tämän tiedustelutiedon antamisen myötä jotenkin ajautua osalliseksi sotaan? Yhdysvallat on edelleen pitänyt tiukasti kiinni, että ilmatilaa ei suljeta, mutta tätä tiedustelutietoa annetaan entistä enemmän. No, tiedustelutieto on, niin se on todella tärkeää ja ollut varmasti erittäin arvoista ukrainaisille. Ja tosiaan on varmaan osaltaan syynä siinä, että Venäjän operaatiot on mennyt niin pieleen kuin ne on mennyt. Ja kyllähän se venäläisiä varmasti syö, mutta että sä aloittaisit lännen kanssa niin kuin kamppailu ja ihan oikeasti sodan sen takia, että länsi on antanut tiedustelutietoa, niin en usko siihen. Että kaikki tiedustelee koko ajan ja kaikki tiedustelupalvelut kansallisten tarpeiden mukaan niin vaihtaa tietoa keskenään. Niin sen jälkeen sä sait käydä sotaa kaikkien kanssa, jos susta annetaan, sä hermostut siitä, että susta kerättyä tietoa annetaan jollekin toiselle. Kyllä. Mennään sitten tähän Azovstalin tehdasalueen taisteluihin vielä ja ihan sinne Mariupolin ytimeen. Satamakaupunki, jota Venäjä ei ole pystynyt valtaamaan viikkojenkaan piirityksen jälkeen. Kuinka suuri pettymys tämä Azovstalin tehdasalueen sinnittely on edelleenkin Venäjän sotilasjohdolle? Kyllä se on varmasti äärimmäisen ärsyttävää. Se on sitonut pitkiä aikoja paljon heidän joukkojaan siihen taisteluun. Se on kuluttanut niitä joukkoja, että kun he nyt on jo niin pari kuukautta puhunut, että tehdään sinne Donbassiin mittava saarustus pohjoisesta ja etelästä ja tuhotaan Ukrainan joukot siellä, niin se eteläinen haara ei ole päässyt mihinkään, koska ne joukot on sitoutunut tänne Azovstalin näiden sitkeiden taistelujen takia ja nyt ne on niin kuluneita, niin taistelukuntoon saaminen kestää paljon. Plus sitten, että tämä koko tehdasalue, joka on tietenkin miljardien arvoinen, niin se on sitten tuhoutunut näissä taistelussa, kun Venäjä nyt niin kuin nähty, ei pelkästään sotilaat ryöstele, vaan Venäjän valtio ryöstää Ukrainaa. Sieltä on viety viljaa ja maatalouskoneita ja muuta vastaavaa. Jälleen kerran historian havinaa, että silloin kun Saksaa vallattiin, niin sieltähän vietiin rautatiekiskoja myöten kaikki mahdollinen kuljetettiin Neuvostoliittoon. Samaa tekee Venäjän valtio, niin kyllä tämmöinen mittavan omaisuuden tuhoaminen sen takia, että saataisiin sitä alue haltuun, niin kyllähän se on ärsyttävää. Siellä Azovstalin terästehtaan maanalaisten kerrosten uumenissa on ukrainalaisjoukkoja ja keskiviikkona ne viimeksi viestivät, että venäläiset yrittävät murtautua. Venäläiset edelleenkin taistelevat, niin kuin äsken sanoit, niin Putin silloin muutama viikko sitten käski lopettaa siellä valtausyritykset, mutta se ei ole ilmeisesti sitten olleet totta. Taistelut ovat kuulemma verisiä. Ja Ukrainan puolustusministeriöltä tuli tiukka viesti toissapäivänä, että Azovstalin tehtaan puolustus on prioriteetti numero 1 Ukrainalle, poliittiselle johdolle ja sotilaalliselle johdolle. Mitä tämä Azovstalin puolustus, mitä se symboloi Ukrainalle? Miksi se on Ukrainalle niin tärkeä? No kyllähän se ensinnäkin Mariupol on normaaliaikoina Ukrainalle hyvin tärkeä vientisatama, se on tärkeä teollinen keskus ja se on tärkeä liikenteen solmukohta, joka on ja siellä on ennenkin taisteltu. Siellä on ennenkin Venäjä on yrittänyt ennenkin ottaa sitä haltuun, se on pystytty torjumaan ja siellä on taisteltu urheasti. Se on niin symbolisesti tärkeä osoitus siitä ukrainalaisten halusta taistella itsenäisyytensä puolesta ja sitä kyvystä pitää kiinni. Ja nyt siellä on tosiaan saarrettuna urheasti taisteltu jo pari kuukautta. Niin se on tärkeä symboli ja se on varmaan tosi kova paikka, koska ei heillä kuitenkaan ole sotilaisia keinoja tukea sitä taistelua enää. Ne on niin kauas työnnetty ukrainalaisten muut joukot, että heillä ole mitään kykyä heitä auttaa. Ja venäläisiä ärsyttää erityisesti se, että siellä tämä Azovin joukot on
Tämä on niin Azovin joukkueen kotikaupunki, ja jossa on heinenkin tehnyt sankaritekoja, ja nyt sitten pitävät viimeisen asti kiinni, kun Venäjän mielestä nämä on pelkkiä natseja, ja natsihan ei pitäisi olla urheita ja rohkeita, vaan pelkureita, jotka laukkaa karkuun, ja nyt niin on tässä pari kuukautta yritetty tapella, ne vieläkin panee vastaan, niin kyllähän se on vähän nöyryttävää. Kyllä, tämä Azovin pataljoona taistelee siellä komentajansa mukaan. Tilanne on äärimmäisen vaikea, mutta kaikesta huolimatta jatkamme käskyn toteuttamista pitää tämä puolustus. Näin hän viestitti. Onko tästä tulossa semmoinen antiikin aikojen tyyliin, semmoinen klassinen viimeisen miehen taistelu? Joo, koska ei niillä Azovin joukolla kauheasti vaihtoehtoja. On nähty, miten Venäjä kohtelee sotavankeja. Siellä niitä summittaisesti tapetaan, kidutetaan ja varsinkin sitten nämä Azovin joukot, jotka on niin kuin leimattu natseiksi, ja nyt varsinkin on taistellut näin sitkeästi ja aiheuttanut merkittävästi tappioita niille hyökkääville venäläisille joukoille, niin ei siellä ole kauheasti armoa odotettavissa, jolloin kyllä ne varmasti ovat valmiit taistelemaan aika viimeiseen mieheen. Että toki niitä varmasti heitä tulee jäämään vangeiksi. Osa vielä toivoo, että ehkä jos tästä kuitenkin selviäisi hengissä, osa on haavoittuneita, että ne ei enää voi niin taistellakaan jäävät vangiksi, mutta kyllä varmasti pääosa taistelee viimeiseen asti. 2 viikkoa sitten, kun olimme viimeksi tässä studiossa, niin Azovstalin puolustajien arveltiin kestävän päiviä, tunteja. Taistelevat edelleen. Kuinka se on mahdollista ravinnon ja aseistuksen kannalta? No varmasti ukrainalaiset niin oli varautunut tähän, että tästä tulee piiritys ja sinne on varattu materiaalia mittaviakin määriä, mutta jossain vaiheessa ne kuitenkin väistämättä loppuu. Ja totta kai perinteisen tapaan otetaan sitten vastustajan kaatuneelta otetaan ampumatarvikkeita, aseita ja ehkä saadaan välillä jotain elintarvikkeittakin jossain määrin, mutta kyllä se väistämättä se loppuu ne varastot jossain vaiheessa. Tässä on tietenkin, että tässä on välillä ollut rauhallisempia jaksoja, että venäläiset ei ole tehnyt maahyökkäyksiä, hän on keskittynyt vaan pommittamaan niitä maanpäällisiä osia jopa strategisella pommituskoneella, että EU-22 M-koneilla on pudotettu bunkerbustereita, semmoisia isoja monen tonnin pommeja, jolloin niin kuin aika on kulunut ja se joukko ei välttämättä kulunut, kun on ollut siellä suojassa muuta kuin ravinnon suhteen. Mutta koska ne kiivaat taistelut, nähdään sitä ampumatarvikkeet varsinkin on kriittisiä nopeasti, että ne jossain vaiheessa loppuu. Mä kysyn vielä vähän saman asian uudestaan näistä niin kuin sankareista. Tuleeko näistä Azovstalin puolustajista semmoisia myyttisiä sankareita, jotka käyvät sotahistoriaan, joista niin kuin luennoidaan myöhemmin ja joista kerrotaan kirjoissa? Joo, ainakin Ukrainan sotahistoriaan, kyllä. Tehdasalueen taistelut kuluttaa tietysti myös venäläisiä. Onko se semmoinen itsemurhatehtävä venäläisille, joka ei hirveästi taistelumoraalia herätä? No, se on välttämättä itsemurhatehtävä, mutta ei se mikään helppo tehtävä. Asuskeskustaistelu on aina haastavaa. Tunnelitaistelu on vielä haastavampaa, koska se joudut etenemään tunneleihin ja sulla ei välttämättä ole mitään tarkkaa kuvaa, miten ne menee, kun taas puolustaja tuntee olosuhteet hyvin. Ja joka mutkaan, kun sä tuut, niin sillä puolustajalla on ylijoita käytännössä, niin totta kai siis voidaan yrittää käyttää polttotaisteluaineita ja muita vastaavia varmistamiseen, mutta se on kuitenkin erittäin vaativaa lähi-etäisyydellä käytävää taistelua. Ja ukrainaiset on osoittanut, että he ovat lähitaistelussa taistelutekniikassa parempia kuin venäläiset. Taistelut omalla alueella ovat motivoituneempia ja taitavampia ja alijohtajat, niin kuin ryhmänjohtajat, joukkueenjohtajat on oma-aloitteisempia ja taitavampia kuin venäläiset, niin kyllä se tappiot on varmasti ollut raskaita. Onko tämmöisissä tehdasalueen taistelusta, jotka on vähän niin kuin kaupunkitaistelua, sitten mennään tunneleihin, onko siellä jotain niin kuin tiettyjä erikoisaseita, joita käytetään, tai vielä päinvastoin, menettävätkö tämmöiset jättiaseet, raskaat aseet merkityksensä sitten siellä lähitaistelussa? No kyllähän tänä päivänä on niin kuin sanottu semmoisia kehitetty ihan erikseen lentopommeja ja muita vastaavia, jotka tunkeutuu jopa 10 metriä maan sisään niin kuin räjähtää, että kyllä niillä niin kuin jotain vaikutusta saadaan aikaiseksi, mutta kyllä tämmöisen konventionaalisen tulen käyttöön, tykistöön, raketinheittimystöön varten, niin tämmöiset tunnelit antaa varmasti suojaa ja pystytään pitämään joukkoa suojassa. Näistä Azovin pataljoonan miehistä on puhuttu paljon. Siinä on tietysti varmaan liittynyt myös muista rykmenteistä miehiä. Siellä on puhuttu, että siellä olisi 1,5 tuhatta. Me tiedä, kuinka monta on vielä hengissä. Ovatko he erityisen taitavia taistelijoita? No, sitä on vaikea sanoa, että ne muut joukot, mitä siellä on ollut Ukrainan merijalkaväkeä, jotka on perinteisesti ollut aika hyvin koulutettuja ja hyvin motivoituneita taistelijoita. Että en tiedä, onko Azovin taistelijat nyt erityisen paljon parempia
ne muut ukrainalaiset vakinaiset joukot, jotka siellä on taistellut, mutta ainakin motivoituneita ovat. Niin, ja se motivoituminen ja tämmöinen henkinen asia tässä on tärkeä. Kyllä, sillä on aina merkitystä. Onko venäläisille jotain erikoisjoukkoja juuri tällaisiin taisteluihin? No kaupungitaistelua siellä nyt jossain määrin koulutetaan kaikille joukoille, mutta ei heillä kauhean paljon taida olla mitään erikoisjoukkoja, jos koulutettu nimenomaan vain asutuskeskustaisteluun. Niin kuin meillä on täällä Suomessa Kaartin jääkärykymentti on semmoinen, joka erikoistuu asutuskeskustaisteluun, niin ei mulla tule nopeasti mieleen, että heillä olisi joku joukko-osasto, joka olisi nimenomaan tähän keskittyisi pelkästään. Erikoisjoukot on tietenkin valmiuksiltaan parempia tämmöiseen taktiseen taisteluun, pienryhmätaisteluun, koska siinä on valikoitua henkilöstöä, ne on paremmin koulutettu, he osaavat käyttää aseitaan paremmin ja näin edespäin. Erikoisjoukoilla tietenkin, mutta niiden käyttäminen, se on niin kuin venäläinen perisyynti itse asiassa, kun heillä ei ole laadukasta jalkaväkeä, niin Tsetsenian sodissa se nähtiin, niin käytettiin erikoisjoukkoja ja spetsnaz-joukkoja käytettiin sitten taistelujalkaväen tapaa, joka on vähän niin kuin tyhmää, koska se erikoisjoukkosotilaan kouluttaminen maksaa, se on kallista ja niitä on vähän, niin niiden tapattaminen sitten tämmöisessä jalkaväkitaistelussa niin on vähän turhaa, mutta sitä tehdään, kun ei parempaakaan ole sitten. Mainitsit nämä spetsnazit. Niistä on kuultu tosi vähän Ukrainan sodassa. Oletko kuullut taisteluita, joissa he ovat olleet mukana? Kyllä he on siellä operoinut Venäjän, Ukrainan selustassa ja olleet taistelussa mukana osoittamassa maaleja ilmatoiminnalle, ilmavoimille ja muuta vastaavaa. Venäjällähän on heillä on näitä spetsnaz-prikaateja, jotka on sotilastiedustelun GRU:n alaisia prikaateja, joita sitten voidaan antaa sotilaspiirien käyttöön ja muiden joukkojen käyttöön. Ne ei ole välttämättä samalla tasolla kuin länsimaiset erikoisjoukot. Hehän on kouluttanut jopa varusmiehistä koulutetaan niin kuin spetsnaz-yksiköitä. Ne on enemmän sellaista pitkän syvälle luottavan tiedustelun ja rajoitettujen iskuoperaatioiden joukkoon, mutta ne ei ole kauhean hyvin koulutettuja verrattuna länsimaisiin erikoisjoukkoihin. Sitten heillä on GSSO, joka on täysin ammattimainen, aivan niin kuin pieniä yksityiskohtia myöten länsimaisten erikoisjoukkojen kopio, joka on yleisen esikunnan johdossa oleva joukko, muutaman tuhannen sotilaan joukko, että se ei mikään iso joukko, ja heitä on käytetty paljon tuolla Syyriassa ja muualla, jotka pystyy vaativampiin operaatioihin, mutta jälleen kerran se on pieni joukko, ja sen kuluttaminen tämmöisessä jalkaväkitaistelussa, niin koska korvaavan suorituskyvyn rakentaminen kestää vuosikausia, niin ei olisi kauhean järkevää. Mä kysyn sellaisen kysymyksen, jonka sain aktiiviselta meidän katselijaltamme. Hän halusi vähän vastauksen tuohon, mistä äsken jo mainitsit. Navy Seals ja Delta Force on Yhdysvaltain erikoisjoukkoja ja Britannialla on tämä SAS ja Israelilla omansa. Voidaanko spetsnazien pätevyyttä verrata näihin erikoisjoukkoihin? Niin kuin on sanottu, että nämä normaalit spetsnaz-prikaadit, mitkä tuolla GRU:lla on, niin ne ei ole samalla tasolla kuin nämä mainitut länsimaiset joukot. KSSO varmasti pääsee lähelle sitä, mutta niin kuin sanottu, kun se on kopio länsimaista joukoista, länsimaiset erikoisjoukot on ne, jotka on kehittänyt tämän taktiikan, tekniikan ja on niin kuin edelläkävijä noista asioista, niin kopioija on aina kopioija. Ja heillä ei ole semmoisia samanlaisia tukielementtejä, koska se erikoisjoukko taistelija, niin se tarvitsee tuokseen paljon tiedustelua, että se pystyy operaatiot pystytään suorittelemaan, se tarvitsee ilmatulitukea, se tarvitsee kuljetuskalustoa, jolla se pystyy tunkeutumaan ja niin edespäin. Ja mä sanon, että KSSOlla ei välttämättä ole samanlaatuista ja yhtä kyvykästä tukea sitten niille taistelijoille, kun ne pannaan operaatioon. Vielä viimeinen tästä Azovstalista. Sen pienen joukon, joka sitä puolustaa, niin niiden toive pysyä hengissä lienee jonkinlainen vastahyökkäys, jonkinlainen sodan kääntyminen, että mainitsit, että Ukrainalla ei ole nyt kykyä huoltaa heitä. Ukraina on saanut uusia haupitseja esimerkiksi Australiasta ja Yhdysvalloilta. Onko ne semmoisia haupitseja, että niillä ylettäisi häiritsemään venäläisiä, jotka piirittävät sitä tehdasaluetta? No ei, tuossahan on melkein 100 kilometriä niistä rintamalin linjoista Mariupoliin ja sillä tykistökalustolla, mikä Ukraina on saanut, niin ei sillä niin pitkälle pystytä ampumaan. Ja Ukraina on tehnyt vastahyökkäyksiä Harkovan suunnassa ja heillä on jonkin verran voimaa irti mekanisoituja panssariprikaateja, mutta kyllä ne on varattu niin kuin sinne Isiumin taisteluun, sinne painopistesuunnan taisteluihin, että jos tulee läpimurto, niin voidaan sitten tehdä vastaisku kylkeen tai muuta vastaavaa. Ja Ukrainan asevoimien johtohan on sanonut, että
että nyt rakennetaan kykyä niin, että kesällä voidaan sitten aloittaa näiden alueiden laajempi takaisin valtaaminen. Että se ottaa sen uuden kaluston ottaminen käyttöön, joukkueen kouluttaminen, muodostaminen, se ottaa oman aikansa. Toki ei tämä nyt tietenkään välttämättä, ei Ukrainan yleisökunnan tai Ukrainan asevoimien johto ei nyt välttämättä kerro totuutta, koko totuutta, mutta kyllä se nyt näyttää siltä, että ei heillä ole kykyä siellä etelässä tehdä mitään sellaista vastahyökkäystä, millä noita Mariupolin taistelijoita voitaisiin auttaa. Saadaanko vielä tähän kartta lopuksi? Mä kysyn vielä tästä Harkovan suunnallahan tosiaan on Ukraina kyennyt vastahyökkäyksiin, vallannut muutamia kyliä tuon Harkovan ympäriltä. Kuinka tärkeää se on? Viimeksi kun tätä karttaa on katsottu, niin tuo ruskea alue tuolta Venäjän alue on ollut ihan Harkovan ympärillä. Nyt se on tässä meidän tänä aamuna piirretyssä kartassamme graafikot siirtäneet kauemmaksi ja siinä on yksi tuommoinen nuoli työntämässä. Onko tämä todellista? Joo, kyllä siellä useammasta lähteestä on vahvistettu, että sillä on Ukrainasta päässyt työntämään venäläisiä kauemmassa ja pyrkii työntämään heitä nyt pois niin kuin tykistön kantaman päästä, koska Venäjä koko ajan pommittaa tykistöllä ja rakenneheittämästöllä kaupunkia, niin työntää heitä kauemmas niin, että eivät pysty enää vapaasti tulittamaan sitä. Ja toinen uhka on se, että Venäjän näillä Iziumissa olevien joukkojen huoltotiet, rautatiet ja maantiet, niin kulkee täältä tuonne Belgorodin suuntaan, tuonne Venäjälle. Ja tästä on noin 450 kilometriä niille huoltoteille. Niin yksi pelko venäläisillä on, että jos ukrainalaiset lähtee hyökkäämään täältä kohti näitä huoltoteitä, niin he joutuu jo pelkästään se hyökkäyksen uhka pakottaa heitä niin kuin irrottamaan joukkoa tästä painopistesuunnasta ja suojaamaan sitä omaa sivustaansa, koska muuten sitten vaarat tulee isompi motti tai ainakin hyökkäysselitykset menee, jos ne huoltotiet katkaistaan. Viimeksi kun oltiin tässä studiossa, alkoi tuo Ukrainan suurhyökkäys, niin silloin mainitsit, että Ukrainan puolustus on porrastettu syvyyteen, venäläiset eivät tule pääsemään läpi. Tämä ei ollut sinulle yllätys, että esimerkiksi Harkov on pitänyt? Joo, no taistelulta nyt ei Harkovassa ole käyty. Venäläiset ovat siellä varsin passiivisia. Siellä on 6. armeijan ja 14 armeijan. Se on ollut tältä suunnalta enemmän. Joo, eli täällä heillä on nämä meidän lähialueelta olevia joukkoja, eli 6. armeijan ja 14 armeijan tuolta pohjoisesta Kuolasta. Niiden joukkoja, ne on vaan pitänyt sitä rintamalinjaa ja niitä sitten ukrainalaiset on pystynyt työtämään taaksepäin. Että puhutaan jostain 7-8 taisteluosastosta. Pääosa voimasta on nimenomaan täällä Iziumissa ja Severodonetskin suunnassa täällä. Ja niillä yritetään päästä ratkaisuun. Ja siellä, niin kuin sanottu, että noilla suunnilla just Iziumista etelään, niin ukrainalaiset on vuosikausia linnattanut niitä alueita ja heillä on tosiaan asutuskeskuksiin tukeutuva syvään porastettu puolustus, jota on vaikea murtaa. Vaikea murtaa, mutta sitten vähän niin kuin lopuksi vielä, että monen otteeseen on uutisoitu tästä sodan luonteen muuttumisesta ja muutamat korkea-arvoiset poliitikot, varsinkin lännessä, ovat alkaneet toistaa tätä Ukrainan väitettä, että Ukraina voittaa tämän sodan ja käänne tulisi jo kesällä. Mitä mieltä olet tällaisesta optimismista? No, se on vähän vaikea sanoa. Mä sanoisin, että ei Ukraina ainakaan häviä tätä sotaa. Ei Venäjä pysty enää Ukrainaa niin kuin itsenäisenä valtiona. Tämä on vähän niin kuin Suomen talvisota, että Venäjällä ei ole enää kykyä kiistää Ukrainan olemassaoloa itsenäisenä valtiona. Siihen se ei enää pysty. Ja se on jo merkittävä voitto, kun lähtökohta oli, että Ukraina häviää kartalta. Se, että pystyykö Ukraina voittaa, jos voitolla tarkoitetaan sitä, että Ukraina valtaa takaisin menettämässä alueet, niin se ei ole niin varmaa. Ja se ottaa varmasti pidempään kuin ensi kesään. Että vaikka Ukraina tässä saa lisää aseapua ja se vahvistuu nopeammin kuin Venäjä pystyy täydentämään noita tappioitaan, niin kyllä Venäjällä on edelleen reservejä olemassa ja jos se tosiaan liikekannallepanon jyräyttää liikkeelle, niin kyllä sieltä saattaa sitten pidemmällä aikajouksella lisää voimaa tulla. Että se on aika haastava temppu ottaa nuo alueet haltuun ainakaan nopeasti. Tämä on todella sodan luonne on muuttunut ja puheet siitä, mitä ne oli silloin 3 kuukautta sitten, 72 päivää sitten, kun tämä sota alkoi. Niin vielä viimeinen kysymys. Mitä tämä kertoo Venäjän suuren ja mahtavan sotavoimasta, sen iskukyvystä, sen moderniudesta? No kyllä jo ennen sotaa, niin tapana on sanoa, että Venäjä on sotilainen suurvalta ainoastaan ydinaseensa takia.
Että Venäjä on pyrkinyt rakentamaan 2 vuosikymmentä ne miljoonamiehen ammattiarmeija, joka kykenisi tekemään vastaavanlaisia temppuja kuin länsimaiset armeijat tekee. Ja se on siinä epäonnistunut. Se ei ole pystynyt rekrytoimaan edes riittävästi väkeä. Sen takia heillä on yleinen asevelvollisuus edelleen olemassa, että saataisiin niitä varusmiehiä sinne täydentämään näitä joukkoja. Ja heillä on joukkueluettelossa komeellista divisioonia ja prikaateja ja muita. Ne on kaikki vaan kuoria, kaaderijoukkoja käytännössä, että ne ei ole täydessä vahvuudessa. Ja nyt on nähty, että heidän kärkisuorituskykyjään, pitkän kantaman ohjuksia, jotain kalibria ja jotain parhaita taisteluhävittäjiä, niin niitä on tosi vähän. Edelleen arvioiden mukaan he on käyttänyt 70% heidän pitkän kantaman ohjuksistaan ja nyt varastutta kaivetaan noita vanhempia SS-21-ohjuksia, joilla ei pysty ampumaan enää talon ikkunaan, että hyvä jos kortteliin osuu. Eli vanhempaa kalustoa ja epätarkempaa kalustoa käytetään, kun mitään muuta ei enää ole. Ja ilmavoimilla ei ole täsmäaseita juurikaan käytössä. Ei se, he verrattuna Yhdysvaltoihin niin he on todella heikkoja. Nyt on sitten nähty, että suurin heikkous on nähty, että osaamisessa ei yksittäisen taistelijan taidosta aina siihen operaatioiden suunnitteluun ja toteuttamiseen, yhteisoperaatioiden toteuttamiseen, missä maa, meri, ilmavoimat ja erikoisjoukot kansalliskaari toimisi joustavasti yhteen, niin ei vaan hallita sitä sillä tasolla, kun länsimaissa näitä hommia osataan. En mä sano, että länsimaissa olisi kaikissa ylivoimaisia oltaisiin niin tosi nohevia kaikissa, mutta kyllä nyt näyttää, että osaamisen taso niin Venäjällä on tosi heikko verrattuna. Eikö Venäjällä tiedetty tätä? Eikö olisi ollut fiksua pitää tämä kaikki piilossa? Nyt tämä kaikki on out ja open. Kaikki tietävät. Koko maailma tietää sen. Joo, että kyllähän, surkeuden. Joo, että kyllähän heillä oli just nämä Zabat-harjoitukset tai nämä heidän sotilaspiiriharjoitukset, joista nämä Zabatit oli yleensä isompia ja tässä lähempänä Eurooppaa, että niitä pystyttiin seuraamaan ja kymmeniä tuhansia, jopa yli 100 000, 150 000 sotilasta harjoittelee ja sitten lopussa komeat näytösammunat, niin kyllähän ne luotiin tätä illuusiota, että me osataan operoida, mutta kun se on kaikki niin kuin pitkälti etukäteen suunniteltua ja valmisteltua näytelmää, ei mitään vapaata kaksipuolista harjoitusta, missä hyökkäävä joukko ei tiedä, miten puolustaja toimii, jossa niin todella testataan ja koulutaan joukkoja ja johtajia, niin kyllä siellä tosiaan he selkeästi kuvittelivat, eivätkä ymmärtäneet, miten ukrainalaiset ovat kehittyneet. Ne kuvitteli, että koska siinä on 2015, varsinkin siellä Donbassin taistelussa, niin ne käytännössä ukrainalaiset oli työntämässä näitä Donetskin ja Luhanskin taistelijoita taaksepäin ja ottamassa alueita haltuun. Ja sitten Venäjän joukot tuli ja puuttui tilanteeseen ja he löi ja nöyrytti ukrainalaisia pahasti 2015. Ja aiheutti suuria tappioita. Niin he on jotenkin jumittu siihen, että ukrainalaisten osaaminen on tätä tasoa. He ei niin kuin ymmärrä, miten paljon ukrainalaiset on kehittynyt tässä näinä vuosina. Mutta länsi koulutti ukrainalaiset tässä välissä. Länsi on kouluttanut, antanut mittavasti koulutusapua. Että siitä, että on ollut paljon vähän erilaisia näkemyksiä, että kuinka hyvin ukrainalaiset on niin kuin pystynyt tätä hyödyntämään, mutta kyllä nyt näyttää, että jotain siellä on opittu, ainakin taktisella tasolla. Kiitos Pekka Toveri.